Opissa niin tyyppikä nimi on se Sexpect. Kaikki monta reportti. Всем здорово. Здорово. Tää ei tule enää mitenkään. Varmaan puhutaan suomeksi. Puolet meidän videoissa, niin me ei varmaan pitää laittaa subtitlessa, jos me puhutaan. Джостер со мной на Б. Näistä tuli bännää. Oh my days, toi ärsyttävä mitä mitään. Jos mä pelaan Premierea, en mä varmaan mitään kompikua. Ilmanen sekki. Miks mä en mennyt minimoodiin tossa? Häh? Mitä bloodia? Hei, tää on joku negettiä. Mun pitää nyt lärnää, mitä mä vois Grand Recordu. Razer Cortexista varmaan. Not sure, maybe it's again. Spam. Geometry dash. Onkohan Vertaa kumpi pelaajat on something else. Mä niinku minipaskai. mitä täällä tapahtuu? Mitä sä testaat? Jotain keybindia me voidaan rekordella. Ai, muukin pitäis olla semmonen, mutta se ei toimi. Joo. Elikkä tuolla mun Apple Voice. Kiva. Paitsi et pystyykö